Hyvää tiistai-aamua. Stora Enson ja Ponssen tulokset tuli tänään aamulla. Molemmat tulokset oli oikein hyviä ja selvästi parempia kuin markkinaennusteet. Stora Enson osalta divisioonista niin sellu, pakkausmateriaalit ja paperit meni vähän paremmin mitä oltiin ennustettu. Yhtiö ei antanut edelleenkään tulosohjeistusta, mutta oikein vahva suoritus toi kolmas neljännes vaikeassa ja haastavassa markkinatilanteessa. Samassa yhteydessä yhtiö ilmoitti muuttavansa metsien käyvän arvon menettelytapaansa ja tämän seurauksena sitten yhtiön metsien käypä arvo tulee nousemaan. Se tarkka arvo selviää myöhemmin, sit kun yhtiö näitä laskelmia tekee. Seuraava etappi Stora Ensossa on marraskuun toisella viikolla järjestettävä CMD-päivä. Siellä varmaan kuullaan lisää tuosta metsien arvon määrityksestä ja toisaalta myöskin yhtiön strategia painotuksista lähivuosille. Ponssessa yhtiön vertailukelpoinen liiketulos oli yli kaksinkertainen meidän ennusteeseen verrattuna. Yhtiön mukaan kysyntä piristyi kaikilla markkinoilla. Uusia tilauksia saatiin selvästi enemmän kuin viime vuoden vastaavalla neljänneksellä. Ja yhtiö antoi myös ohjeistuksen vuodelle 2020. Tämän ohjeistuksen mukaan hieman pienemmäksi jää tämän vuoden liiketulos, mitä se oli viime vuonna. Ja tästä kyllä aiheutuu selvä tarkistuspaine ylöspäin noihin meidän ennusteisiin, koska yhtiöllä oli jo 9 kuukauden jälkeen melko lailla saman verran tulosta kasassa, mitä meidän koko vuoden ennuste oli. Ja tuosta Stora Ensosta vielä sen verran, että mitä se sitten tarkoittaa UPM:lle ja Metsäpoardille. No, Metsäpoard on antanut jo positiivisen tulosvaroituksen Q3:lle. Ja paperimarkkinoiden osalta todettakoon sen verran, että Stora Ensolla toimitusvolyymit nousi noin 10% toiseen neljännekseen verrattuna, että se paperimarkkinoiden heikoin tilanne näyttäisi ainakin tuon Stora Enson tuloksen perusteella olevan nyt takana päin. Kiitoksia.